No niin, hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan armoa ja rauhaa. Ja mukava nähdä taas meitä kaikkia. Ja Tuula lähti tuonne Vesannolle ja siellä on kokous varmaan kans menossa. Ja sitten vielä Hankasalmellekin samalla reissulla, että tällainen joutui lainakyytille lähtemään lainata autoa. Lainasin Tuulan veljeltä ja sillä tavalla, mutta ollaan nyt tässä ja uskon, että Herra tahtoo meitä siunata ja puhua meille ja jatkan siitä asiasta, mistä on täällä puhunut, eli Efesolaiskirjeestä ja tästä 3. luvusta. Kun Jumalan sanaa lukee, niin on tärkeää, että sieltä löytäisi semmoisia niin kuin pääasioita. Ja tässäkin luvussa on semmoisia asioita, jotka on tämän luvun niin kuin tärkeitä asioita. Ei ole tarkoitus ihan joka jakeesta ruveta puhumaan, eikä joka pilkkua niin huomioimaan, mutta niin kuitenkin muutama asia sieltä. Raamatussa on todella on asioita, mitkä on niin kuin pääasioita. Paavali kirjoittaa, sikäli kun hän oli hebrealaiskirjeen kirjoittaja, sitä hän ei varmaan sanota, mutta todennäköisesti hän oli, niin sanotaan, että pääkohta siinä, mistä me puhumme, on tämä. Ja siinä sitten sanotaan, mikä se on. Ja toki voidaan Raamatusta puhua semmoisistakin asioista, jotka ei ole pääkohta ja vähän sivuasioista. Ja joskus vähän eksytään niin kuin semmoisiin sivuaiheisiin, että vaikka pedon sarvesta voidaan puhua vaikka kuinka kauan tai jostakin sellaisesta pedon tassuista tai muista asioista, jotka ei ehkä ole niin kuitenkaan kaikkein tärkeintä Raamatussa, mutta toki siellä on paljon. Jotkut aikoinaan puhuivat varmasti Paavalin aikoina sukuluetteloista, ja kyllähän sieltäkin löytyy mielenkiintoisia asioita. Sukututkimushan on sinänsä jo mielenkiintoinen asia, mutta kun siellä alkaa tulla hevosvarkaita ja pontikan keittäjiä vastaan, niin sitten saattaa se sukututkimuksen mielenkiinto herpaantua siihen, sitten, kun ei sieltä tulekaan kaikkia tunnettuja ihmisiä niin paljon. Mutta niin kuin jo Paavalin aikoina oli jo ihmiset, jotka tutkivat sukuluetteloita, Raamatunkin sukuluetteloita, ja vähän eksyivät sitten sivuasioihin. Mutta muutamia ihan tästä 3. luvusta. Paavalin opetusta Efesolaiskirjeestä. Sen takia minä, Paavali, teidän pakanain tähden Kristuksen Jeesuksen vanki. Tästäkin käy ilmi, että Paavali vankeudesta kirjoittaa tämän kirjeen. Hän ei ollut siellä vankeudessakaan niin kuin vaan vankeudessa ja odottanut, että sitten kun minä täältä pääsen, niin sitten minä alan taas palvella Jumalaa, vaan hän halusi hyödyntää myöskin sen vankeusajan ja rukoili siellä vankilassa ollessaan ja myöskin kirjoitti sitten kirjeitä, joita Jumala hänen sydämelleen antoi. Hän teki valtavan mittavan työn sieltä vankilasta käsin. Ja voi olla, että elämä asettaa joskus rajoitteita, eikä aina ole mahdollisuus tehdä juuri sitä, mitä ajattelin, sitä pitäisi, mutta jos Jumalan henki saa raottaa niin kuin niitä mahdollisuuksia, mitä silloinkin on, kun inhimillisesti voidaan olla jotenkin rajoittuneita, niin voidaan tehdä mittava työ. Minä uskon niin, että on ihmisiä eräänä päivänä, kun tulemme Herran tykö, on niitä, jotka ehkä ei täällä ajassa ole niin huomioitu eikä mainittu, mutta jotka ovat ehkä joku sairas vuoteella pitkällisen vaikean elämän aikana ja sairas aikana ovat voineet rukoilla mittavia voittoja Jumalan valtakunnassa. Ja ei ehkä heitä ole täällä huomioitu seurakunnissa, mutta he ovat uskollisia olleet rukoilemassa siellä omassa kammiossaan ja taistelleet ja nähneet vaivaa. Ja he ovat sitten eräänä päivänä siellä palkkaa ottamassa Herran edessä. Ja ne, joita täällä kissan kokoisin otsikoin on mainostettu, niin voivat olla sitten vähän siellä palkkajonossa sitten vähän hännillä, koska Raamattu sanoo, että monet ensimmäiset tulevat viimeisiksi ja monet viimeiset ensimmäisiksi. Aika sitten ja iäisyys näyttää meille, missä olemme. Mutta Paavali oli vankilassa ja hän käytti sen aikansa, niin kuin on aikaisemminkin todettu, hän käytti rukoillen, hän
eli Herralle sielläkin. Ja olipa sinun elämäsi tilanne mikä tahansa, mikään ei estä sinua elämästä Herralle ihan täysillä niissä elämän tilanteissa, missä olet. Ehkäpä koet olevasi jollakin tavalla elämän vanki, mutta kuitenkin voit elää Herralle. Sitä ei voi kukaan sinulta riistää, jos tahdot häntä palvella. Notkistan polveni, hän ei se asento ole. Ei siitä ole niinkään tässä varmastikaan kysymys, vaikka Paavali harrasti tässä samassa luvussa, tulee myöhemminkin, että hän notkistaa polvensa, ja hyvä se on polvensakin notkistaa, kellä ne vielä ovat notkeat ne polvet ja taipuvat, niin hyvä on Herran edessä polvensakin notkistaa ja sitäkin rukousasentoa käyttää, mutta sitäkin tärkeämpi on se sydämen asenne kuin se fyysinen asento. Kaikilla eivät polvet enää, kipeät polvet enää anna myöten polvistua ja Jumala näkee tilanteet, mutta on tärkeää, että meillä on oikea asenne Jumalan edessä ja rukoilemme ja hän vastaa. Ja se osoittaa tuo polvistuminen, mitä hän tässä puhuu myöskin sitä, ja ennen kaikkea varmaan sitä kunnioitusta, mikä hänellä oli, Jumalan pelko, mikä hänellä oli, kunnioitus Jumalaa kohtaan. Hän notkisti polvensa isän Jumalan edessä. Ja hän jatkaa sitten tässä, että olette kuulleet kaiketi siitä Jumalan armon talouden hoidosta, mikä on minulle teitä varten annettu. Hän puhuu itsestään niin kuin talouden hoitajana. Talouden hoitajahan on isäntänsä tehtävään asettama sellainen luotettava henkilö, joka vastaa isäntänsä omaisuudesta ja hoitaa isännän puolesta asioita ja velvollisuuksia, ja Paavali tässä itseään rinnastaa talouden hoitajaan. Kyllähän siellä puhutaan myöskin Matteuksen evankeliumissa isännästä, joka asetti palvelijansa, antoi heille leivisköitä erilaisen määrän, erilaisen vastuun, ja sitten joutuivat myöhemmin sitten tekemään näistä leivisköistä tiliä isännälleen, ja itse kukin me joudumme kerran tekemään tiliä omasta elämästämme Jumalalle, millä tavalla olemme ne omat elämämme mahdollisuudet käyttäneet, että olemmeko kaivaneet maahan sen ainoan leiviskän, tai ehkä montakin leiviskää, voi olla joskus niin, että on leivisköitä ollut enemmänkin, mutta kaikki on kaivettu maahan ja ei niitä ole käytetty, mutta Jumala haluaa, että me niillä leivisköillä, jotka meille on uskottu Jumalan taloudessa, voisimme palvella häntä, ja eränä päivänä, kun sitten olemme hänen edessään, me teemme tiliä siitä, millä tavalla olemme asioineet. Kun ajattelee Paavalin vastuuta, mikä hänellä oli tässä Jumalan talouden hoidossa ja omaisuudessa, niin apostoli Paavalille oli uskottu valtavan paljon sellaista hengellistä vastuuta, pääomaa, ja monet semmoiset Raamatun suuret totuudet apostoli Paavali sai tuoda esille. Vanhurskaus uskon kautta, lunastus, sovitus, Jeesuksen tulemus, oppi seurakunnasta ja monet opilliset totuudet, oppi pyhän hengen toiminnasta ja armolahjoista ja niin edespäin. Apostoli Paavali oli keskeinen. Toki vähän näistä muuallakin puhutaan, mutta kyllä apostoli Paavali oli hyvin, hyvin tärkeä Raamatun totuuksien ja voisi sanoa, että Jumalan talouden hoitaja. Siinä mielessä hän toi näitä Jumalan totuuksia meille. Ja hän siellä kirjoittaa sitten eräässä toisessa paikassa, että tätä Jumalan huoneenhaltijoilta ennen muuta vaaditaan, että heidät havaitaan uskollisiksi. Ja näin tänäänkin Jumala haluaa meiltä uskollisuutta siinä, mitä hän on meille uskonut. Ja palvellaan niillä mahdollisuuksilla, mitä hän on meille suonut. Sitten hän jatkaa tässä jakeessa 3, että tämä salaisuus on ilmestyksen kautta tehty minulle tiettäväksi, niin kuin olen siitä edellä lyhyesti kirjoittanut. Tässä ensimmäisissä luvuissa apostoli Paavali kertoo tuosta salaisuudesta Kristuksesta ja miten Jumala sen hänelle paljasti.
Jeesus, Paavalihan ei henkilökohtaisesti todennäköisestikään tavannut Jeesusta sillä tavalla silloin, kun Jeesus oli lihansa päivinä, ennen kuin vasta sitten, kun hän kutsui Paavalin siellä Damaskon tiellä, silloin hän kohtasi Jeesuksen, mutta ei todennäköisesti silloin, kun Jeesus toimi maan päällä, niin ei tavannut. Mutta Jeesus hänelle hyvin yksityiskohtaisesti ja selvästi kirkasti näitä evankeliumin asioita ja totuuksia. Ja niin kuin hän tässä sitten sanokin, että voitte huomata, kuinka perehtynyt minä olen Kristuksen salaisuuteen. Kristus on ja oli ja on salaisuus. Kun ajatellaan vanhan testamentin kirjoituksia, niin Jeesus oli siellä ihan niin kuin kätkettynä jo monissa eri esikuvissa. Ja siellä jo paratiisissa siellä puhutaan vaimon siemenestä ja siinä oli jo niin kuin salaisuutena ilmoitettu Kristus, että eräänä päivänä tulee vaimon siemen, joka rikki polkee käärmeen pään. Ja noissa vanhan testamentin uhri Jumalan palveluksiin uhreissa, niissä oli jo esikuvallisesti sanoma Jeesuksesta siitä sovitustyöstä, minkä hän tulee tekemään. Monet Raamatun henkilöt, joita Jumala käytti ihmeellisellä tavalla, yliluonnollisella tavalla, ovat myöskin esikuvallisia henkilöitä Jeesuksesta, Kristuksesta. Mutta se oli aivan kuin salaisuudeksi verhottu, jota eivät kaikki päässeet ymmärtämään. Jumala näki hyväksi näin. Ei varmaan paholainenkaan ymmärtänyt todella, mistä salaisuudesta oli kysymys. Kun hän Jeesus sitten Golgatalla kuoli, niin paholainen varmaan ymmärsi ja ajatteli, että nyt on voitto saatu. Ja todellisuudessa se oli niin salaisuus, Jeesuksen kuolema meidän edestämme, että se oli vasta todellinen voitto, jota vihollinen ei ymmärtänyt. Ja kyllä Jeesus on Messiaana myöskin salaisuus juutalaiselle kansalle. Siellä tuossa vähän viitattiin siihen, miten Mooses peitti kasvonsa ja siihen myös Paavali viittaa, kun hän sanoi, että tuo peite pysyy pois ottamatta, että heillä on peite kasvoillaan. Juutalaisilla he eivät näe Jeesusta, he eivät ymmärrä, eivät tunne häntä, mutta kun he tulevat Herran tykö, niin tuo peite otetaan pois ja he tunnistavat Messiaan. Jeesus oli heille, Messias oli heille salaisuus. He odottivat toisenlaista Messiasta kuin mikä Jeesus sitten oli, millaisena hän tuli. Niin paljon se oli salaisuus, vaikka siitä oli paljon kirjoitettu. Ja kyllä tämä evankeliumi on vielä tämänkin ajan suomalaisillekin sellainen salaisuus, että voi olla täysin niin kristityssä maassa kuin eletäänkin, niin nämä asiat jollakin tavalla niin kuin hämärän peitossa ja Raamatun keskeiset asiat ovat ihan niin kuin salaisuutena, eivät ymmärrä mistä on kysymys tässä pelastuksessa. Ja Paavali sanoi, että minä olen perehtynyt Kristuksen salaisuuteen. Ja kyllä meilläkin on varaa ja aihetta perehtyä näihin Raamatun asioihin ja siellä psalmin tekijä sanoo psalmissa yksi, että autua se mies, joka tutkistelee Herran lakia päivät ja yöt. Kyllä on hyvä, jos mekin saamme perehtyä Jumalan sanaan ja sitä kautta Kristuksen salaisuuteen. Silloin se ei ole enää meille salaisuus, vaan me olemme päässeet siitä perille ja yhä enemmän käsitämme tätä Jumalan salaisuutta Jeesusta. Ja sitten sanotaan, että pakanatkin ovat kanssaperillisiä ja yhtä ruumista ja osallisia lupaukseen Kristuksessa Jeesuksessa evankeliumin kautta. Tässä pakanat ja juutalaiset pannaan niin kuin yhteen Kristuksessa Jeesuksessa ja me olemme siinä mielessä saamme olla samassa veneessä, samassa pelastuksessa, samasta iankaikkisesta elämästä, samasta pelastuksesta osallisia niin pakanoina kuin myös juutalaiset, jotka uskovat Jeesukseen. Ei ole olemassa erillistä pelastusta juutalaisille, toisenlaista pelastusta. On vain yksi pelastus, joka on Jeesuksessa, Kristuksessa, kaikkia ihmisiä varten.
niin kuin apostolit julistivat, että ei ole taivaan alla muuta nimeä meille annettu, jossa meidän pitäisi pelastumaan. Ainoastaan Jeesus tie, Jeesus nimi ja Jeesus tie on se ainoa pelastus. Vaikka Israelilla on oma erityisasemansa ja se on Jumalan valitsema kansa, niin sittenkin pelastuksen nähden heillekään ei ole siinä mielessä iankaikkista elämää mitään muuta kautta kuin Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja Paavali sitten tässä jatkaa, että evankeliumin kautta, jonka palvelijaksi minä olen tullut, Jumalan armon lahjan kautta, joka minulle on annettu hänen voimansa vaikutuksista. Apostoli Paavali ei ollut vain johtaja, mutta hän oli ennen kaikkea Kristuksen palvelija. Ja Jumala haluaa, että mekin itse kukin voisimme olla Kristuksen palvelija. Ja me saamme palvella häntä. Se on, niin kuin tässä sanottiin, armon lahjan kautta. Sehän on suurta armoa, että saamme palvella Herraa ja etuoikeus. Ei niin, että minun täytyy, vaan minä saan. Ja Jumala tekee sen mahdolliseksi. Jumala antaa armostaan meille kykyä, antaa meille mahdollisuutta, antaa meille lahjoja, joilla me saamme häntä palvella ja kirkastaa hänen nimeään. Ja sitten Paavali jatkaa, minulle kaikista pyhistä halvimmalle on annettu tämä armo, julistaa pakanoille evankeliumia Kristuksen tutkimattomasta rikkaudesta. Hän panee itsensä pyhistä halvimmaksi. Ja varmasti, niin kuin apostoli Paavali muualla sanoi, että enkä ole sen arvoinen, että minua apostoliksi kutsutaan, koska olen vainonnut Jumalan seurakuntaa. Varmaan se, mitä hän oli tehnyt entisessä elämässä vainotessaan kristittyjä, se jätti varmaan apostoli Paavalille jonkinlaisen, en nyt sanoisi vamman, mutta kuitenkin muiston siitä, mitä hän oli tehnyt ja mitä pimeydessä vielä sokeana ollessaan hän teki. Ja se niin kuin asetti hänet itse omissa silmissään pyhistä halvimmaksi. Mutta kuitenkin ei hän jäänyt vain siihen, että minä olen niin surkea ja minä olen niin huono, kun minä olen tehnyt sitä ja sitä, vaan hän näki, että kuitenkin Jumalan armosta olen se, mitä olen, ja eikä kenenkään meistäkään tarvitse jäädä, vaikka olisit ollut minkälainen tahansa, niin Jumalan armosta saat nostaa pääsi ja olla hänen omansa täysin oikeuksin ja täysin valtuuksin, ja saat palvella häntä. On annettu tämä armo julistaa pakanoille evankeliumia Kristuksen tutkimattomasta rikkaudesta. On armoa, että saamme olla mukana tavalla tai toisella viemässä evankeliumia. Ja kun Jumalan henki innoittaa ja vaikuttaa, niin meille tulee halu olla jollakin tavalla mukana siinä, että evankeliumi menisi eteenpäin. Kyllä se niin on, kun ihminen saa kohdata Jeesuksen, saa syntinsä anteeksi, niin jos ei siinä tule halu viedä tätä sanomaa eteenpäin, niin on se aika kummallista. Mutta kun näin saa tapahtua, niin silloin meillä on halu olla myötä vaikuttamassa, että tämä evankeliumi menisi eteenpäin. Kristuksen tutkimaton rikkaus. Hän tuli köyhäksi, että me hänen köyhyydestään rikastuisimme, näin Raamattu sanoo. Ja todella tyhjentämällä itsensä, ottamalla orjan muodon ja tulemalla tänne ihmiseksi, kuolemalla meidän puolestamme, hän toi meille sellaisen rikkauden meidän ulottuvillemme, että me saamme omistaa iankaikkisen elämän. Sen suurempaa rikkautta ei voi olla. Jeesus itse sanoi, että mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon. Se, että saa olla pelastettu, se on enempi kuin koko maailman öljyrikkaudet tai mitkään muut rikkaudet tämän maan päällä, on omistaa iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Ja tätä rikkautta hän on, tämän rikkauden omistajiksi me olemme päässeet ja perilliseksi. Ja sitten jatkuu
ja saattaa kaikille ilmeiseksi, mitä on sen salaisuuden talouden hoito, joka ikuisista ajoista asti on ollut kätkettynä Jumalassa kaiken luojassa, että Jumalan moninainen viisaus seurakunnan kautta nyt tulisi taivaallisten ja hallitusten ja valtojen tietoon. Sen iankaikkisen aivoituksen mukaisesti, jonka hän oli säätänyt Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme, jossa meillä uskon kautta häneen on uskallus ja luottavainen pääsy Jumalan tykö. Minulle on vähän niin kuin arvoitus tämä, ja voit, jos tiedät siitä jotakin sanoa, niin voit tulla sanomaan, minkä takia seurakunnan kautta tämä salaisuus tehdään taivaallisten ja Jumalan viisaus taivaallisten hallitusten ja valtojen tietoon. Näin ainakin ajattelisin, että eiköhän siellä tiedetä tämä Jumalan viisaus kylläkin, mutta tässä kuitenkin sanotaan näin. Kyllä taivaalliset vallat ja voimat myöskin saavat seurakunnan kautta jotakin sellaista, mikä tulee vain seurakunnan kautta. Mutta jo täällä maan päällä Jumala haluaa käyttää seurakuntaansa, että seurakunnan kautta tämä evankeliumi menee eteenpäin. Se on ennen kaikkea se kanava, jota kautta ei vain taivaallisille valloille ja hallitukselle, mutta ihmisille, jotka ovat lihaa ja verta niin kuin mekin, että heille tämä evankeliumin salaisuus tulisi julistetuksi. Jossa meillä uskon kautta häneen, siis Jeesukseen, on uskallus ja luottavainen pääsy Jumalan tykö. Tänäkin päivänä meillä on pääsy, hebrealaiskirjeen mukaan meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Hän on avannut meille tämän pääsyn, tämän oven, ja siellä Golgatan ristillä, josta tämä ehtoollisateria meille julistaa. Silloin avattiin meille pääsy. Me muistamme sen, miten Raamattu kertoo, miten Jeesus kuoli ristillä ja temppelin esirippu, joka oli vahva ja sellainen vahvaa tekoa, niin ylhäältä alas asti se repäistiin kahtia, ja Jumala itse repäisi sen temppelin esiripun alas asti auki. Ja tällä tavalla osoittaa, miten meille on nyt avattu Jeesuksen uhrin kautta pääsy kaikkein pyhimpään, johon ennen oli ylipapilla vain kerran vuodessa oikeus mennä. Mutta meillä on tänäänkin pääsy hänen luokseen, hänen yhteyteensä. Hän on tie. Hänen kautta käy tie. Ja hän rohkaiseekin meitä tulemaan. Tulkaa minun tyköni, kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ja tämä pääsy on Jeesuksessa Kristuksessa, ei mitään muuta kautta. Niin kuin joskus ihmisten kanssa, kun keskustelee, niin jotkut mielellään voivat puhua noin yleisesti Jumalasta ja ajatella, että heillä on niin kuin suora yhteys Jumalan kanssa, mutta ei se kuitenkaan voi olla niin. Ei ole olemassa mitään muuta yhteyttä Jumalaan kuin Jeesuksen Kristuksen kautta. Siksi tarvitaan, kyllä monet hyväksyisivät sellaisen Jumalan ja kaikkivaltiaan ja luojan ja niin edespäin, mutta että eivät halua sitä hyväksyä, että Jeesus tarvitaan siinä. Hän on se välimies, jonka kautta tämä yhteys tulee mahdolliseksi. Ja sitten Paavali jatkaa tässä, että minä pyydän, että te lannistuisi niiden ahdistusten vuoksi, joita minä teidän tähtenne kärsin, sillä ne ovat teidän kunnianne. Paavali joutui kärsimään vainoa uskonsa tähden ja sen tähden, että hän ahkeroi palvella Herraa, tehdä Jumalan työtä. Ja hän joutui vankeuteen ja monenlaista ahdistusta kokemaan, nimenomaan siitä syystä. Ja toisessa korintolaiskirjeessä, muistaakseni luvussa 11, siinä Paavali luetteloi vain luettelonomaisesti niitä monia kärsimyksiä ja koettelemuksia, mitä hän joutui läpi käymään sen tähden, että hän oli uskossa, että hän seurasi Jeesusta. Ja kyllä se tänäänkin vielä, vaikka me elämme tämmöisessä kristityssä ja vapaassa maassa, sanotaan sitaateissa vähän se kristityssä maassa, täytyy ymmärtää sekin oikealla tavalla, mutta missä meillä on kuitenkin vapaus, niin kyllä jos aikoo seurata Jeesusta opissa ja elämässä, niin Raamattu lupaa, että jokainen, joka tahtoo elää jumalisesti Kristuksessa Jeesuksessa, joutuu vainottavaksi.
jollakin tavalla kuitenkin se, että sinä uskot Jeesukseen, haluat seurata häntä, olla hänen omansa ja teet tiettäväksi, ketä palvelet, niin kyllä se jollakin tavalla sieltä maailman taholta annetaan ymmärtää, että et ole enää oikein, niin kuin, et kuulu meihin. Ja voi tulla vähän sellaisia kylmiä suihkeita sieltä niskaa, mutta ei sitä pidä säikähtää, se kuuluu asiaan. Otetaan se kantaaksemme se, mikä meille kuuluu, kun seuraamme Herraa. Hebrealaiskirjeessä kehotetaan, käykäämme hänen tykönsä ulkopuolelle leirin, hänen pilkkaansa kantaen. Ja jos siitä jotakin seuraa, että uskomme Herraa ja häntä seuraamme, niin otetaan vastaan nöyrästi se, mitä maailma siitä meille antaa. Paavali, kun joutui kokemaan monia ahdistuksia, niin se on paljon sanottu, mutta uskon, että Paavali ei liioittele, kun hän sanoi, että minä iloitsen kärsiessäni teidän tähtenne. Että se on jotenkin sellainen niin kuin paradoksi, vaikea ymmärtää, iloitsen kärsiessäni. Mutta jollakin tavalla uskon niin, että jotakin salaista iloa apostoli Paavali sai kokea siellä vankiloissa. Silloin kun hänen selkänsä hakattiin verille, hän joutui olemaan milloin missäkin vaikeissa tilanteissa vainottuna, hänen elämänsä uhattiin, niin kuitenkin Jumala täytti häntä sellaisella ilolla, että hän kesti kaiken sen, mitä hänelle annettiin kestettäväksi. Ja näin miljoonat pyhät ovat kokeneet, jotka ovat joutuneet vainottaviksi. Luin hiljattain sellaisen kirjan, jossa kerrotaan noin 100 vuotta sitten sijoittu nämä tapahtumat sinne silloisen Venäjän Neuvostoliiton, tai oliko sitä, se oli tsaarin aikaa vielä, niin niihin vaiheisiin, kuinka vainottiin kristittyjä todella, ja he joutuvat monet kohtaamaan kuolemaan sen tähden, että halusivat palvella Herraa. Eräskin sellainen nuori tyttö oikeastaan, hän tuli tuntemaan Jeesuksen ja miten hänen isänsä häntä hakkasi aivan verille monta kertaa ja sulki hänet johonkin sellaiseen huoneeseen, että siellä se lahkolaisuus lähtee. Ja pappi häntä yllytti siihen vielä, että sinun täytyy sitä kurittaa sitä tyttöä, että se väärä usko lähtee hänestä ja hän nöyrtyy oikeaan uskoon. Ja pappi oli siinä vainoamisessa ihan, niin kuin, ihan sellaisena isona tekijänä. Tyttö säilytti uskonsa ja hänen äitinsäkin pelastui ja isänsäkin pelastui. Mutta tarvittiin sitä, että oli halu silloin vaikeina hetkinä kuitenkin palvella Herraa. Hän rukoili isänsä, rukoili äitinsä puolesta silloinkin, kun he häntä pieksivät ja tekivät hänelle pahaa. Ja iso herätys oli siellä kylällä ja lopulta kävi niin onnellisesti, että se pappikin sitten tuli uskoon. Ja se mitä hän oli toisille niin kuin ollut sitä vainoa, niin kuin vainon tulija sytyttämässä, niin hän joutui itse niihin ja joutui lopulta sitten vangituksi. Ja tällä tavalla hänen kohtalonsa meni. Apostoli Paavali kehottaa tässä rohkaiset, ettei te lannistuisi niiden ahdistusten vuoksi. Hän pelkäsi vähän sitä, että jos efesolaiset kuulevat, että hänet on vangittu uskon tähden ja mitä kaikkia hän on läpi käynyt, niin he jotenkin niin kuin menettävät rohkeutensa ja että voi miten nyt meidän apostolimme on tällä tavalla tämän kohdannut ja uskallammeko mekään enää oikein uskoa ja seurata Jeesusta. Hän sanoi, että ette lannistuisi niiden ahdistusten vuoksi. Ne ovat teidän kunnianne. Ja sen tähden minä notkistan polveni isän edessä, Paavali sanoo tässä. Josta kaikki, millä isä on taivaassa ja maan päällä, saa nimensä, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta. Täällä alussa tuli esille jo, että miten tarvitsemme voimaa. Tulta minä olen tullut heittämään, ja tässä apostoli Paavali tuo esille, että hän rukoilee näiden uskovien puolesta, että he saisivat voimassa vahvistua sisäisen ihmisensä puolesta.
Ja kun ajattelin näitä Paavalin rukousaiheita, kun hän rukoili seurakuntien ja uskovien puolesta, niin ne olivat aina sellaista hengellistä laatua, ne Paavalin rukousaiheet. Että semmoinen hengellinen kasvu, hengellinen Jeesuksen tunteminen, heidän voimansa lisääntyisi ja intoa tulisi ja niin edespäin, että he pysyisivät vahvoina ja lujina. Ja sillä tavalla se tähtää siihen hengelliseen elämään, hänen rukousaiheensa, koska sehän on kuitenkin tärkeintä meidän elämässä. Se, mitä meidän sisällä on, ei niinkään se, mitä meillä ulkonaisesti elämässä on, se on toisarvoista sittenkin. Kaikki tänne jää nämä ajalliset, aivan kuin ne elämämme kulissit ja puitteet, ne jäävät tänne eräänä päivänä. Mutta se, mitä meidän kotelossa on sisällä, se on meillä, se on iankaikkista. Ja sen tähden on tärkeää se, että siellä Jumalan hengen voima saa meitä innoittaa ja vahvistaa. Ja siihen Paavali tässäkin rukouksensa kohdistaa, että hän henkensä kautta vahvistaisi teitä sisällisen ihmisenne puolesta. Ja siihen meillä on varattu voima, että voimme tätä voimaa ammentaa Pyhän Hengen voimasta. Jesajan kirja luvussa 40, siellä on, en lue sitä, mutta voit itse lukea sieltä luvun loppujakeita siellä, miten nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat ja nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät. Siinä ei puhuta muuten vanhoista ihmisistä väsymisen eikä kompastumisen yhteydessä ollenkaan. Mutta sanotaan sen sijaan, että vanhukset unia uneksuvat ja nuorukaiset voivat väsyä ja nääntyä ja niin edespäin. Mutta ja joskushan se on vähän niin, että se väsyminenkin on vähän enempi nuorten vika kuin vanhojen. Vanhat osaavat jo vähän säännöstellä voimiaan, mutta nuoret menevät vähän liian kovaa ja sitten väsytään helposti ja liikaa ja näännytään suorastaan. No, olimmepa vanhempia tai nuorempia, voimme väsyä ja jopa nääntyä, mutta siinä on lupaus, jotka Herraa odottavat, he saavat uuden voiman. Ja tänäänkin on oikeus pyytää Herralta uutta voimaa. Me joskus koemme heikkoutta ja avuttomuutta, mutta Herra voimansa kautta meitä vahvistaa. Ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne. Eräässä laulussa sanotaan, että on Jeesus ylös noussut. Hän elää syömessään ja se ajatus siinä sitten kertosäkeistö kuuluu, että hän elää, mun Jeesus elää tänään, ja kuinka sitten menee, mutta siinä on nykyisin se käännös sanoo, että hän on mun syömessään. Minusta ennen laulettiin paremmin, että hän elää syömessään. Hän ei vain ole jossakin siellä meidän sydämissämme, kyllä sekin on totta, mutta se on vielä enemmän kuin hän elää meidän sydämissämme. Hän elää syömessään. Ja tässä on tätä Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissä. Hän ei ole vain alivuokralainen jossakin siellä meidän sydämemme hätävarana, vaan hän tahtoo asua ja hän tahtoo olla meidän sydämemme Herra ja kuningas ja valtias. Ja annetaan hänen asua meidän sydämissämme. Ja hän tulee asumaan sinne, mihin hänet kutsutaan, mihin hänet halutaan, missä hän saa asua. Siellä, sinne hän tulee. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Ja hän sanoo, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku avaa minulle oven, niin minä käyn hänen tykönsä asumaan ja aterioitsen hänen kanssani. Suunnilleen näin. Annetaan hänen asua ja olla Herra meidän sydämissämme.